Elojan Anteemu, moi. Mikä laihduttaa parhaiten? Se on päivän selvää, että oikein syöminen laihduttaa parhaiten ja se on itse asiassa ainoa tapa laihtua. Vaikka liikkuisi kuinka paljon, niin se vaatii aina sen oikein syömisen sinne taustalle. Ja siinä oikein syömisessä tärkein elementti on energiarajoitus. Se, että sisään tulee energiaa vähemmän kuin sitä meidän elimistössä kuluu. Ja se, mitenkä tuon energiarajoituksen puolestaan tekee, niin se on käytännössä tai oikeastaan teoriassa aivan sama. Eli meneekö vaikka ketolla, ei se ollenkaan hiilihydraatteja, vai syökö vain vähän hiilihydraatteja, vai syökö vaikka enemmän hiilihydraatteja. Niin energian kannalta ja siis laihtumisen kannalta se energian saanti on se oleellisin asia siinä, että ihminen laihtuu. Aina kuitenkaan se ei ole ihan niin selkeää, että vaikka syödään energiaa rajallinen määrä, että me laihtuisimme. Ja sellaisia muuttuja sitten, mitä on syytä ja välillä lähteä tarkastelemaan sitten siinä syömisessä, jos näin on, että se energiarajoitus ei pelkästään auta, että onko siellä jotain muuta pohjimmaista tekijää, mikä sitten estäisi sitä painoa putoamasta. Esimerkiksi onko elimistössä tulehduksellisia tiloja, toimiiko ruoansulatus heikosti, onko unet liian vähäiset vai kenties onko stressiä liikaa, eli onko liialliset stressihormonitasot, mitkä nekin sitten estävät sitä varastorasvaa kääntymästä energiaksi. Eli on tekijöitä, mitkä kuitenkin vaikuttaa siihen, että se paino ei putoa, vaikka se energia olisikin rajattu. Mutta normaalitapauksessa se energiarajoitus tosiaan on se juttu ja sillä se paino, paino putoaa. Ja usein tuon energiarajoituksen saa aikaiseksi jo pelkästään sillä, että syö vähemmän niitä herkkuja, mitä sinne tuntuu sinne suuhun aina välillä hakeutuvan tai monesti aika useinkin, jos on tarvetta pudottaa painoa. Ja sitten, jos ei se auta, niin voi lähteä tuumailemaan tarkemmin, että tuleeko sinne proteiinia riittävästi, tuleeko hyviä rasvoja, tuleeko kuituja, tuleeko muita suojaravinteita riittävästi, jotta siellä elimistössä on sopiva tila, vatsassa hyvä olla, unimaistuu ja kaikki muutenkin on sitten sitten kohdallaan. Mutta siis oikein syöminen laihduttaa Aina parhaiten.